Tappa, toppa eteenpäin! Samu! Aikaisemmin! Ei tarkoita, ettei saa ikinä pelaa alaspäin. Kato tilanteen mukaan. Välillä on fine pelaa. Stefan valu! Älkää valutko! Stefan, älä valu! Jos mun tuli joskus roustina. Boris, esille vaan! Pyydää! Rauho vaan, rauho vaan! Tuu lähemmän! Älä pelkää! Nosta! Ei käänny, ei käänny! 10-15 minä menee herää. Se huomaa katseessa. Leves! Sima, leves, täys leves. Keskemmälle vaan, Hyvä! Hieno aloitte, Sima. Voita! Pallo tekee töitä, Pekko! Keskemmälle! Syötö Tomille! Kaitsu, alemmas! Ohjaa, milloin voidaan aloittaa! Liikuta pallo Enis, pelataan, missä on tila, kato muuta kuin pallo Enis! Sieltä vaan, rauhaa! Tule! Emil, hän tulee! Kato, ketä vastaan pelaa! Jatkaa, pallo nyt hallintaan. Kovempaa! Hei, mitä? Pelaa, liikuta palloa paremmin. Me pelataan niin hitaasti. Liikutaan, että saadaan liikutettua vastusta ja luodaan tiloja. Tuu vaan, Dima. Yes. Ideana hyvä. Älä pelkää. Omille vaan pallo! Liikuta! Omille pallo! Sima vier! Enis, kato puhtaa kuin pallo! Kato missä Boris on! Kato se etäisyys! Me ei pelota mitään miesvartiointia! Edelleenkään! Kyllä pallo! Samppaa peli! Kyllä Samppaa! Yes, Sima, tuu! Yes, Sima, vahvaa! Kato Ade. Go, Garib, go! Ettelijä. Liikku sinne päin. Enis, sun ja Moriksen väliin! Ja liikuta palloa vaan! Kaitsu liikutaan! Poikittain palloa! Älä pelaa epäsamaa! Vaihda! Organisoi sitten. Kosta! Ota linja alkuun! Kosta, älä valu! Pidä linjan korkia! Nosta! Samu tuu leveämmälle. Raava. Rima, katso missä on tyhjää. Mihin haluat palloa? Jotenkin mä rakastan kasissa pystyt olla vähän joku. Vaikka Konttolle sanoo, että joo, sä otat sen, se ei aio suoraan. Yhdessä! Go! Mukaan, Karin mukaan! Alta! Syödässä! Liikuta sen päälle! Sisälle, come on! Nosta linjaa! Aato! Yes! Ja liikuta pallo edes pystyy! Hieno Enis! Hyvä oli Enis! Hyvä idea! Keskikenttä! Kuuntele! Teidän pallon noin! Enis, alue! Ei miesvartiointi! Alue kun puolustaa, okei? Lähe linjat liikkeelle. Pelaa Sassa! Enis, sun ja Pelaa! Valmiina aloittaa! Come on, jää! Pelaa mut sun ja Moriksen väliin. Kari, mennään! Riis vahvaa! Simet tiimpää pikkasen. Sit liikuta pallo! Pois painealueelta! Sit hapsu tila mukaan! Missä tila? Havainnoi tilaajat! Havainnoi tilaa! Putosalueelle voi Moris Enis putoo! Hieno Miro! Jatka! Jäsen, hieno Emil, hieno duuni! Go! Pidä! Voita! Yes! Kari, mene! Yes!
Aina vähän liian ajoissa linjastuu hitaasti, pysy linjassa. Kosta, käytä enemmän ääntä. Sopikaa kumpi, määrää sen linjan korkeuden. Okei, koska jos kumpikaan ei puhu, se on tälleen. Okei, me halutaan olla yhtenäisiä. Simeon, pelaa kovempaa. Nosta, nosta! Tuli syöttöihin. Joka kerta hieman vastaan palloa. Shiftaa, Simeon! Shiftaa, Enis, shiftaa! Vasen käsi! Meillä on noin yksilöt. Kentää havainnoidaan, sijoittuminen kenttä. Peliasetta, peliavauksia. Tehdäänkö me tilanne vai mitä? Kumpi? Lähdetään pelaa nopee. Joku kumpi. Kriis, puhu, mitä me tehdään? Tekee hienoa kenkin menee vaan sovittiin. Missä Samu ketä vastaa? Jatkaa! Ollaan lähellä prässää, rauhaa, liikuta palloa. Täytä kenttä, liikuta palloa. Vaiha Kriis. Jatka, putoo! Voita Kriis takas! Okei. Mä menen. Simeon, kuva. Vähän vielä. Ja yli. Lapsu, sit mene keskemmälle vaan. Täytä Eniksen tilaa, jos se jättää sen tolleen. Tyhjennä ensin! Mitä ei se mene? No niin, Emil! Vaikea on! Hapsu, tule! Enis! Jes, Hapsu, pallo! Hapsu, vahvaa! Okei, me on rauha. Okei, sit sijoittu, kato ympärille! Tänne päin, Ade. Pysy vaan Moris. Okei, niin tuu, tyhjennä tai tuu hakee. Ja tyhjennä. Tyhjennä toiselle pelaajalle. Tulee, joku muu saa. Rauha. Liikuta. Okei, jees. Eka kaistan vaihto. Näin helppoa se on. Hyvä äijä. Dari kun liian ajas keskellä. Paljon äijät. Hyvä. Nyt oli eka kaistan vaihto. Me heti päästiin hyökkää. Vai jos Dari leveydessä olisi päässyt ajaa sisään. Se on keskellä. Samu kaveri kontrollissa! Morris, tuu vaan keskemmälle sit! Morris, pistä näyttää kaktit! Kakkonen! Jel! Organisoi! En mä tiedä mihin. Sivali! Okei, shiftaa! Simeon vasen käsi, Enis! Jees, just näin! Sun ja Moriksen väli, Enis! Hyvä Emil! Mukaan! Simällä sit puskee! Jatka Simeon, go! Tuva. Tuudimo tänne, tuu täällä puolella. Jatka paine! Ei pääse pois! Jes! Mene Enis, vielä! Ihan hyvä, ei mitään. Pysyt vitusti kentässä! Älä tuot tyhjät sitä tilaa sieltä! Simeon! Väli ensin! Huomni väli ensin, Enis! Väli ensin! Timan taso! Älä valu liian laitakaistaa lähelle, sieltä oppuu tilat muuten! Ei pääse pois! Jees, ihan hyvä klubi! Sitten taas Hapsu, nosta vaan, kato tilan mukaan. Jos keskelle ei oo, sit jää enemmän laitapakki tilaa. Hyvä hakku Enis, sit vaihaa, pyri vaihtaa! Leona vahva! Leona linja! Pidä korkea, Kosta, puhu korkean, älä mene alemmas! Mino hoitaa! Mut sit olkaa
Leonard, kyllä peli asettua, että voit puolustaa molempiin suuntiin. Back heel. Ready. Ready, jos meillä on korkea linja, ready, älä valuu! Miro, valmis! Hapsu, vahva! Simeon, käytä ääntä, jos voit penaa yli. Ota pallo! Jätkät! Tänne päin, Node! Samuel, ota selän puolelle, seuraa Samu! Tyhjennää täytä. Rauha. Moris, löydät tilat, tuu enemmän pelin mukaan. Tää! Tiivi, vielä, ja tuu! Palaa. Kiitos. Rauhaa, sit liikuta pallon. Ja nostaa yhdessä, samoin. Täällä on! Shiftaa, Simeon, shiftaa! Kari, rauha. Enis, nyt Moris on siellä porrasta, tasapaino. Rauha vaan, ei Samu leve. Kauheesti. Pohjan ja linjan edessä on 10. Niin on, koska ei porrasta. Molemmat liikkuu ylöspäin vaan pelkästään. Kohta ei liikkuu alaspäin. Enis, katso tilaa, aivan pallo! Simeon, katso missä tilaa, katso niiden laitapakit. Elä vielä karkaa. Vaihtoehto, jees! Jees, ja liikutaan! Jees, etenee, tuo! Hattu voi mennä keskemmälle. Moris, Nyt voi mennä keskemmälle. Hattu! Nyt vaan ollut keskemmälle. Keskemmälle vaan ottaa. Moris, tasapaino! Voitaa! Pidä meil! Hyvä Moris, maahan! Simeon, leveys! Rauha, ja Simeon palaa! Rauha, ei tarvi päättää heti! Sitten tuu vaan! Liikuta palloa, Leonard! Jatka! Jes! Idea hyvä! Leonard, kuuntele! Sille ettei päästään. Niin lähelle ettei pelaa eteenpäin. Taaksepäin saa pelaa. Tasapaino, Moris! Jatka, voita! Okei, rauha, yli menee, rauha. Hapsu heittää, kato onko se heittää nopeasti. Jatka. Simeon, näe, sun ympärillä. Nosta vaan. Jatka, älä pääse pois! Ei pääse pois! Okei, jätä pallo. Linjaa, kopsaa. Leonard, puhukaa, free. Teidän pitäis ohjaa linjaa, ei heidän. Ees, just näin. Sun ja Moriksen väli. Enis, pieni porrastus sun ja Moriksen väli. Jatka! Okei, hyvä hapsu. Emeli hapsu. Vahva. Jatka boksiin! Aatu paikkaa Emil. Moris, putoo, sä oot liian aikasi ylhäällä. Me loppuu tila kesken. Sulje. Okei, Leonard, parempi. Voi vielä enemmän putoa. Liikuta, jees, just näin me halutaan. Me pitää saada vaihettua. Kakkonen, go! Aja, täytä boksia jäät! Okei, jatkaa, tue! Kontrolli, sitten huomaa pelaaja. Late, pidä syvyys, kun me avataan peliä niin, että sun pystyy pelaamaan siihen tyhjää tilaa etupuolelle.
Pääse pois! Enis jatkaa! Jatko! Karik syöttön aikaan! Puolustamiskin käydään kädessä pitää taas. Kaikki porrastukset, me juostaan paljon. Enis, älä mene vielä! Me tarvitaan painot tuolle puolelle pelaaja. Jää! Jää tilaan! Rauha. Kari, malta liikuttaa. Oikeet hetket, milloin haastaa, milloin liikuttaa. Simeon, älä nuku Simeon. Syöttön aikaisin. Jees. Vielä Simeon, mee. Tuki uudelleen Samu, tuki uudelleen. Jatka vaan. Lähellä. Rauha vaan. Easy Emil, easy, älä mee, kun ollaan kaukan, organisoi. Älä mene sinne. Emil, katso sitten. Simeon, tuu, väli, se ei oo vaarallinen toi pelaaja, pallo on niin kaukana. Siis pallo! Enis, älä mene sinne, jää! Meillä on riittävästi pelaajia, jää! Älä mene vastustajaa kohti, tilaan! Kato missä on tila, sijoitu sen mukaan! Miten jalkapalloa pelataan? Okei, shiftaa! Malta liikuttaa! Okei! Hapsu, sijoitu. Rauha vaan, Miro! Enis, nosta pykälä eteenpäin. Kaittu pykälä eteenpäin. Nyt te jaatte keskeltä pelaajat. Jatka, pallo meille. Hyvä oli, Stefu. Enis, nosta pykälä eteenpäin. Kaittu pääsee eteenpäin. Linjaa puhuu! Pelaa! Aina, mee! Hapsuu keskelle, hapsuu! Hyvä oli Kari, jatkaa! Siivautu pelipuolelle. Pidä pallo. Nosta! Kiinnistä tänne päin! Rauhoittaa. Chris, löydä tilaa. Okei. Rauhoittaa palloa. Nosta Elis. Nosta Eppu eteenpäin, kaitsukaa, jakakaa. Enis, Boris, pelattavat tai luo tilaa. Tulee pitkäpallo tähis tänne näin. Nyt on jalkaa. Mene! Tuu eteenpäin! Jes ja ohita. Hop. Go. Vittu! Jätkät taas avainnoin. Timo, täysvauhtinen juoksu. Topparille painette, se pääsee avaa helposti jalalla. Ajoita se vaan. Kato! Varo! Lämmoin! Rauha. Nosta. Ota kovaa. Okei, jees äijät. Kari, leveydessä oot liian ajois keskel. Chris, jatko! Jatko, Chris! Kari, poita takas! Ja hyvä. Chris, heitä jo! Easy vaan. Ramiro! Syötön kovuus, havainnoi. Se on mikä meillä on. Enis, jää, liian ajois. Moriksen pitäis pystyä syöttää sulle. Ei voi tulla noin helpolla.
Tule vaan, tule lähemmäs, tule vähän. Älä rintää. Lotte alas! Siinä. Dima, назад! Asento, voidaan pelaa myös sulle. Syötä kovaa äijät, syötä kovaa, come on! Aatos katolinja, Samu katolinja! Okei, organisoi! Vielä väli. Syötön aika. Väli vielä, Emil ohjaa! Lari! Väli, sun ja Dima väli! Ettei pääse teen välissä pelaamaan. Enis, alue vaan, rauha! Simeo, go! Vaikee! Jatka! Tuo meidän pallo, Leonard! Nyt sun pitää tulla vastaan! Aloitteet! Miksi me lähdetään? Vielä! Hyvä oli Mori! Enis, porrasta! Siinä on taas se väli. Hyvä Kriis! Ei mitään, uutta vaan! Simeon, väli! Hapsu ready. Ja valmiin irtoa. Jees, Hapsu, nyt oli hyvin ajoitettu. Kaitsu! Sä juokset nyt suoraan, niin se pelaaja tulee mukaan, sulla ei pysty syöttämään. Tee joku liike, että sä irtoat, sulla tulee vaihtoehto pelata sulla pallo keskustaan. Samoin kun sä liikut, niin syntyy tilat eteenpäin. Rauha, voidaanko vaihtaa? Ajo! Porrasta Enis nyt, kun Moris nostaa, meillä ei oo ketään. Porrastamaan säijät! Hapsu sit keskemmälle vaan. Hyvä oli Emil, hyvä oli! Pudota vaan Kaitsu! Pallolinja alapuolelle! Simeon, näis herees, ois voinut ehkä ehtiä. Väli taas, väli. Elis tippu. Puhe. Se on nopea rytmi Leonard. Rauha. Simeo pyydä vaan, Simeo rohkeesti. Kantas nyt tulla lähemmäs sit. Puolustusalueella. Anna sun noin. Kova! Simeo nosta vaan, Simeo pidä leveyksiä, nosta mukaan. Okei, rauhaa. Jätkät etäisyydet kuntoon, nyt me vaan juostaan. Kaitsu puto alemmas. Ihan viimeinen, 16. Puto. Vielä Kaitsu. Eelis, kato välejä. Eelis, liiku pallon puolelle Eelis. Kato välejä. Valikari. Syötön aikana, eli se väli, jos se pelasit syötöaika, se ei saada kiinni. En mäkään usko, ei siellä oo mitään hajua. Pitää puhua jotain. Mitä tää? Eikö opetella alkuun? Siellä on niin syvänä se, että pitää pitää pelaaja. Liikutaan pelaajalta toiselle liikutaan, eikä niinku aluetta. Pelaa aina pilliä asti äijät. Ja organisoi kunnit, organisoi. Simi on sitten väli vaan. Enis, sun ja Morriksen väli siitä.
ketään painaa. Jos Morris olisi selkeä. Dima mukana, sulje toppari Dima. Hienoa. Jees, maalta liikuttaa. Hyvä Enis. Hapsu keskemmällä vaan. Simeon aja! Tue Leonard, auta, liikuta palloa Simeon! Pallo meidän! Ja hyvä oli vielä. Simeon, saadaan vaihdettu me, älä hidastaa. Sitten päästä ohittaa. Kenen kanssa voidaan vaihtaa? Suno! Hei. Siellä vielä, vahva. Yes. Timo! Tuki! Rauhaa! Easy. Miro, rauhaa, katso ylös vaan. Pori! Avausvaiheessa kutonen selkeästi. Enis pelaa vähän ylempään. Enis pelaa vähän ylempään. Lähde vaan leveä. Hyvä mukaan. Lähde aina leveä, jos ei tuu uudelleen ole meillä pallo. Tää sit me voidaan aina pitää Enis se leveys sitten. Pidä vaan Enis, tossa. Pidä vaan, meidän puolelle. Jees ja etene, hienoa. Tuo pallo, Kuljeta, älä syötä liian ajoissa. Kuljeta. Kuljeta ja mennään. Jes, jatkaa Apsu, jatkaa! No nyt Timio. Jatka! Meidän! Okei, organisoimaan. Dima, kun sä paineistat, sama tie täysvauhtinen paine sillä topparille. Sillä on liikaa aikaa koko ajan. Hyvä, väli! Periaatteessa me Enikselle jää tehty vasta uusia vapaa. Morriskin sit joutuu. Sä luulet, että se pitää sen kolme. Pitäis olla laittaa, eikö sä? Hyvä, tule. Käänny vaan. Nostaa. Puoleen kenttään. Tuo siihen väliin, hae! Ja tue kakkosiin! Hyvä Miro. Hyvä oli Emil. Hei, Dennis, Iva! Katso kenttä jo! Meidän pallo, tämä happu. Yli. Ota sitten! Ota, voiko heittää nopee? Varo. Käytä toppaa vähän paremmin. Täällä on vahvemmin. Jatka! Auta! Voidaanko vaihtaa? Morris. Leonard. Omille. Boris. Leonard no. Kari, aloittaa pikkasen. Kenen kanssa voidaan vaihtaa Enis? Täytä boksi! Ei mitään väliä, Emil, hyvä oli. Vaihtuu. Nyt on ihan enemmän. Nyt on pilkulle vaan. Eelis. Pitää tarjottiin linjojen taakse syöttösuuntia. Aatoksella vaihtoehtoja, Pokkilla vaihtoehtoja. Vedä ihan laitaa. Enis, Pysy vaan kaikki. Pysy. Eelis putoo vähän. Rauhaa. Pysy vaan kaikki. Pysy. Täällä tuli aika. Eelis, kato toinen puoli. Tulee sulla linja takantila sen jälkeen. Löydä ne laitapakkeja. Yes! Timio keskimmälle. Dima, silti, davai! Kapu eteenpäin. Aukee. Ihan varmaan aukee. Oikein jalkaa. Näin. Nyt on 2-1. Vie. Rolle vahvaa. Ota helppo myös. Ota yksi taiteen väliin. Varo. Suneemi. Jatka saa. Mä voin mennä tuonne pääsee. Se oli selkeä kosto. Ihan paskaa. Simeon, kun me prässätään, sun ja Diman välillä pitäisi olla pienempi, eli se numero 3 läheltä, ok? Rauha, kenen kanssa me päästään? Se käy niin, että molemmat päästään. Aatos, ketä vastaan pelaa?
Hapsu! Vielä! Hapsu vahvaa, perutaan! Samu oikein hyvä. Samu pois. Liikkeen. Yli. Okei, putoo! Rahaa. Samu jatka. Enis putoo, Enis. Duuni, pohjaa, niitä nousee koko ajan. Kundi! Pysy liikkeen siellä vaan. Boris, pystyks pelaa? Aapo, pysy liikkeellä. Kundit, tee tilanne! Jos tulee. Hapsu, Morriksen viereen. Simeon, vasemman laidalle. Karif, Leonard, Karif! Dima, Tim! Chris! Joo, mä pistin niin katsomaan. Hapsu, nosta! Morris, nosta! Boksin linja, Eli! Tänne! Dima, kato toi myös! Merkkaa! Katsokaa, että siellä on yksi! Dima! Joo, lentää! Yli! Raha! Kaitu! Eelis, katso kutoa missä pelaat. Toinen välikaista, keskikaistat pois. Hyvä näin, late! Laituri, laajetta, ihan laita! Täällä kans, ihan laita! On sanottu sulle Enis 100 kertaa, että pitää itse käyttää omaa päätä väliin. Vahvaa. Ja nyt aukes. Eka linja oikeettu. Vahva Stefan, sulla on isot tilat. Stefan! Näin se Emil. Putoo! Siellä! Siellä on huonoinen syötö! Varo! Jäädä Stefan! Jatka, paini pallo koko ajan. Karif, aloita liike leveydessä, oot liian aikaisin keskellä. Hapsu, vähän enemmän keskemmällä vaan, ole keskemmällä. Laskin 3, nyt joo, tyhjää 1, 2, 3, Kuinka paljon savalta haltussa? Kyllä. 1, 2, Pelaaja! Tuosta tuli oikeesti lämmin. Kokonaan kohdassa! Kokonaan kohdassa! Yli, ei mitään. Käytä! Iso syöttö. Emil, ota kunnon kontakti Emil sit kaveriin. Mantion kohdalle. Nosta Stefan, teks viivalta! Samu herätys, nosta linjaa! Nostaa! Älä jää makaamaan sinne! Meidän on yli! Nostakaa vaan! Nyt te jäätte sinne makaamaan tuota 5 metrin niistä alapuolella. Aapo! Laistu, pysy vaan! Empu pysy vaan. Tuu Boris! Tule!
Vai Reeke. Mikä sulla? Se meni yli 3. Toppi auttaa, haket takkiin. Menis alas, alas, alas. 5 vahvaa. Vaan haket takkiin. Tossa tilanteessa, kun on pelaaja vieressä. Ei saa ottaa peli. Karim, nosta! Karim, nosta vaan! Nosta, nosta! Odota Nima täysvauhtinen! Nima sulje! Ei käänny kaikki, ei käänny! Alaspäin Nima! Hienoa! Mitä kävi? Tule! Tira meillä! Samu varo selkä! Simeon! Älä syötä liian ajois! Tuo pallon! Tuo! Syöttiin aikaisin! Paikka. Paikkaa keskusta eri. Tän pelin puolelle, kun vataan, se tyhjää tilaa. Kimi on Mevo! Siihen Timo. Tule. Nosta! Samu, nosta linjaa! Samu, eteenpäin! Nopeempaa! Jättää tuon kullun! Jättää vaan! Suosu vasta meni. Suosu täällä! Levele. Se on isot tilat kaikki. Kato vaan. 2-1. Oikein jalka. Pelo! Täällä on laitopakki koko ajan. Täs pelo! Ei oo tule. Yes. Ota Aatu keskusta. Emilin laittaa. Aivan, hyvä oli! Simeon, väliin! Stefu on jo! Pallo liikkeelle! Pallo tekee duuni! Pelo! Näin, hyppää siellä eteenpäin. Ima tarjonta vaihtaa Älä vaan miesvartio tota äijää koko ajan. Nima täs, Nima! Ade siihen! Vielä! Jeseli! Jatko! Tässä! Aatu! Ja meillä Aatu! Pela! Dim! Jeseli! Dim! Samu seuraava. Stefu kato. Kurteva! Alla! Kato! Liikuta pallois! Ei pääse liikuta! Pallo liikuta! Tule. Nima sulje toppari, jesses mennään! Nää Nima sulje pallo, näin pitää ehtiä! Ja rauha! Nosta! Pela! Puoleen kenttää!
saa vittu pallon linjoille lähteä. Hyvältä alkaa lähettää. Siinä kaikki näkee, että se on Varo! Alas, alas! Varo! Ei tässä on! Meidän. Tää kattoo aina, kenen se ei tiedä. Aina kun tulee juokset, pelataan pallolla. Pitäisi juosta, jotta se mitä me odotellaan lisää. On kiva. Puuttuu se niinku repivät juoksut ja sit tulee tilaa. Mennään tänne päin. Tule Aatu. Simon!